Ja kertokaa Dimitrille, että Alexander Rossi lähettää terveisensä. He lähtivät. Nopeasti ja sanaakaan sanomatta astuivat rikkoutuneen oven yli ja katosivat käytävään. Emily seisoi asuntonsa raunioissa yhä täristen, yrittäen käsittää, mitä juuri oli tapahtunut. Alexanderin miehet liikkuivat tilassa tehokkaasti, tarkistivat huoneet ja varmistivat alueen. Tavoitteemme on saavuttaa 1000 tilaajaa ja jokainen tilaus vie meitä lähemmäs sitä. Jos pidit tästä videosta, tilaa kanava. Tukesi merkitsee meille todella paljon. Kiitos, että autat meitä jatkamaan. Yksi heistä lähestyi Alexanderia ja puhui niin hiljaa, ettei Emily kuullut. Alexander nyökkäsi kerran. Sitten hän tuli Emilyn luo ja hänen koko olemuksensa muuttui. Kylmä auktoriteetti katosi ja sen tilalle tuli jotakin lämpimämpää. Huoli. Oletko loukkaantunut? Hänen kätensä liikkuivat Emilyn käsivarsilla ja olkapäillä, tarkistivat vammoja yllättävän hellästi. Satuttivatko he sinua? Koskivatko he sinuun? Olen kunnossa. Emily sai sanottua, vaikka hänen äänensä vapisi. He olivat aikeissa, mutta sinä ehdit ajoissa. 4 minuuttia. Sanoit 4 minuuttia. Olin lähellä. Niin lähellä, että kun viestisi tuli, olin jo 2 kadun päässä. Minulla on ollut joku vahtimassa taloasi siitä kahvilan välikohtauksesta lähtien. Hän näki Emilyn ilmeen. Suojeluksesi vuoksi en valvontaa varten. Minulla oli tunne, että he saattaisivat kiristää otettaan. Yksi hänen miehistään ilmestyi peiton kanssa ja ojensi sen Alexanderille. Hän kietoi sen Emilyn harteille. Emily ei ollut tajunnut tärisevänsä ennen kuin lämpö ympäröi hänet. Emily, kuuntele minua tarkasti. Alexanderin kädet pysyivät hänen olkapäillään vakauttaen häntä. Et voi jäädä tänne. Nuo miehet raportoivat takaisin organisaatiolleen. Vaikka maksoin rahat ja annoin varoituksen, voi olla muita, joille viesti ei mene perille. Et ole täällä turvassa. Mutta tämä on kotini, Emily kuiskasi. Minne minun pitäisi mennä? Minun kanssani. Vain täksi yöksi, hän lisäsi nopeasti. Vain kunnes olemme varmoja, että tämä on todella hoidettu ja olet turvassa. Minulla on turvallinen paikka. Saat yksityisyyttä. Aamulla mietimme seuraavat askeleet. Äitini. Paniikki tulvi Emilyn läpi. Hän on Boston General Hospitalissa. Entä jos he menevät hänen peräänsä? Entä jos he yrittävät satuttaa häntä päästäkseen minuun käsiksi? Alexanderin kädet kiristyivät hänen olkapäillään. Äitisi on Sarah Grant tällä hetkellä hoidossa rintasyövän vuoksi Boston Generalissa, eikö niin? Mistä sinä sen tiedät? Viran tehtävänäni tietää ihmisistä, joiden suojeleminen on minulle tärkeää. Äitisi on turvassa. Järjestän vartioinnin hänen sairaalahuoneensa luo välittömästi. Huomaamattomasti, mutta tehokkaasti. Kukaan ei pääse hänen lähelleen. Mutta sinun täytyy tulla nyt mukaani. Voitko luottaa siihen, että pidän teidät molemmat turvassa? Emily katsoi hänen tummanruskeisiin silmiinsä, eikä nähnyt niissä mitään muuta kuin vilpittömyyttä. Tämä mies, tämä vaarallinen mies, jota hän tuskin tunsi, oli juuri maksanut $50,000 pelastaakseen hänen henkensä. Oli tuonut paikalle yksityiseltä armeijalta näyttävän joukon pelastamaan hänet, ja tarjoutui nyt suojelemaan hänen äitiään. Miksi? Kysymys tuli tuskin kuiskausta kovempana. Miksi teet kaiken tämän minun takiani? Alexanderin ilme pehmeni. Koska pyysit apua, koska kukaan ei ansaitse sitä, mitä nuo miehet aikoivat tehdä sinulle. Koska en voinut seistä vieressä tekemättä mitään, hän vaikeni hetkeksi. Riittääkö se syyksi toistaiseksi? Ei riittänyt, se ei selittänyt mitään. Mutta Emily oli liian peloissaan, liian uupunut ja liian järkyttynyt painostaakseen enempää. Hän nyökkäsi. Hyvä. Mieheni keräävät tärkeät tavarasi. Kerro, mitä tarvitset. Maalaus ikkunan luona. Se oli isäni. Ja valokuva-albumit komerossani. Ja äitini korulipas. Kuulitte hänet, Alexander sanoi ryhmälleen. He liikkuivat heti, keräsivät tavarat varovasti, samalla kun toiset dokumentoivat näkymää valokuvin. 10 minuuttia myöhemmin Emilia ohjattiin portaita alas, Alexanderin käsi vakaana hänen alaselällään. Miehen läsnäolo oli ainoa asia, joka piti hänet pystyssä. Kun he tulivat kadulle, Emily näki 5 mustaa katumaasturia rivissä, tukkimassa koko kadun. Naapureita oli kerääntynyt ikkunoihin, mutta he pysyivät sisällä. Kukaan ei halunnut olla osa tätä.
Alexander avasi itse keskimmäisen katumaasturin takaoven ja auttoi Emilin sisään. Sisätila oli ylellinen, nahkaistuimet täydellinen, ilmastointi, jopa ilma tuoksui kalliilta. Alexander liukui hänen viereensä. Ovi sulkeutui raskaalla turvallisella äänellä. Tummennettujen ikkunoiden läpi Emili katseli talonsa, 3 vuoden kotiinsa, loittonevan heidän lähtiessään liikkeelle. Minne olemme menossa? Hän kysyi hiljaa. Turvaan. Paikkaan, jossa voit levätä ilman pelkoa. Alexanderin ääni oli lempeä. Lupaan sinulle, Emili. Olet nyt turvassa. Emili nojautui istuimeen ja uupumus romahti hänen ylleen. Silmät painuivat kiinni. Viimeinen asia, jonka hän tunsi ennen unen viemistä, oli lämpö hänen ylleen vedettynä Alexanderin puvuntakki asettumassa peiton päälle. Vie meidät kotiin, hän kuuli miehen sanovan hiljaa. Ja soita etukäteen. Kerro Teresalle, että meillä on vieras, joka tarvitsee hoivaa. Kotiin. Emilillä ei ollut enää sellaista. Mutta kun tajunta hiipui, hän ajatteli, että ehkä se oli ihan hyvä niin. Ainakin täksi yöksi. Auringon valo siivilöityi champagnen väristen verhojen läpi, pehmeänä kultaisena ja täysin vieraana. Emilin silmät avautuivat hitaasti. Hämmennys sumensi ajatuksia ennen kuin muisti vyöryi takaisin tulvana. Murto. Miehet. Alexander saapumassa aseistetun suojelun kanssa. Ajo pimeiden katujen läpi. Hän nousi nopeasti istumaan ja katseli ympärilleen. Huone oli kaunis, hillityllä tavalla. Kermanväriset seinät, elegantit huonekalut, jotka näyttivät antiikkisilta, mutta huolellisesti ylläpidetyiltä. Ikkunasyvennys, josta näkyi alas yksityiseltä näyttävään puutarhaan. Hänen isänsä maalaus riippui seinällä sänkyä vastapäätä täydellisesti ripustettuna, kuin se olisi aina kuulunut siihen. Hänen äitinsä korulipas seisoi lipaston päällä, hänen asunnostaan tuotujen kehystettyjen valokuvien vieressä. Joku oli purkanut hänen elämänsä esiin huolellisesti. Emilillä oli yllään samat vaatteet kuin edellisenä yönä, rypistyneet ja haaleasti pelolta haisevat. Sängyn vieressä olevalla tuolilla oli puhtaat vaatteet. Harmaat housut ja korallinvärinen pusero, molemmissa vielä laput. Molemmat täsmälleen hänen kokoaan. Ennen kuin hän ehti käsittää mitään, tästä ovelta kuului pehmeä koputus. Neiti Grant, vanhemman naisen ääni lämmin. Oletteko hereillä? Saanko tulla sisään? Kyllä, Emili sai sanottua kurkku kuivana kuin hiekka. Ovi avautui ja paljasti naisen, joka oli hieman yli 60, tummissa hiuksissa hopeisia raitoja ja siisti nuttura. Hänellä oli yllään yksinkertaiset, mutta laadukkaat vaatteet ja hänen hymynsä oli aito. Käsissään hän kantoi tarjotinta, jossa oli vettä, appelsiinimehua ja paahtoleipää. Hyvää huomenta. Olen Teresa. Hoidan herra Rossin taloutta. Hän laski tarjottimen yöpöydälle. Ajattelin, että teillä voisi olla jono herättyänne. Miltä teistä tuntuu? En tiedä, Emili vastasi rehellisesti. Hämmentyneeltä, peloissani. Missä minä tarkalleen olen? Herra Rossin yksityisasunnossa Beacon Hillissä. Olette täällä täysin turvassa, lupaan sen. Tässä rakennuksessa on erinomainen turvallisuusjärjestelmä. Teresa kaatoi vettä kristallilasiin ja ojensi sen Emilille. Juokaa, rakas. Näytätte siltä, että tarvitsette sitä. Emili joi kiitollisena. Viileä vesi rauhoitti kuivaa kurkkua. Kun hän lopetti, paniikki iski kuin fyysinen isku. Äitini. Hän on Boston General Hospitalissa. Onko hän turvassa? Tekivätkö ne miehet? Äitisi on täysin turvassa, Teresa sanoi lempeästi istuutuen sängyn reunalle. Itse asiassa paremmin kuin turvassa. Herra Rossi siirrätti hänet varhain tänä aamuna Massachusetts General Hospitaliin. Paljon paremmat tilat. Hänellä on nyt yksityishuone ja oma onkologi valvomassa hoitoa. Tohtori Catherine Wells, yksi kaupungin parhaista. Kaikki kulut on katettu ja hänen luonaan on hoitaja ympäri vuorokauden. Emili tunsi kyynelten kohoavan silmiinsä. Hän teki sen jo, tästä on vain muutama tunti. Herra Rossi on hyvin tehokas, kun hän päättää auttaa jotakuta. Äitisi voi mukavasti, hänen hoitonsa jatkuu ilman keskeytyksiä, ja hänelle on kerrottu, että hänen vakuutuksensa lopulta hyväksyi hoidon parannuksen. Hänen ei tarvitse huolehtia mistään muusta kuin paranemisesta. Kyyneleet valuivat yli. Emili ei pystynyt estämään niitä. 6 kuukautta mahdottoman painon kantamista. 6 kuukautta hidasta hukkumista. 6 kuukautta niin peloissaan ja yksin. Ja yhtäkkiä joku oli nostanut kaiken pois.
Helpotus ja kiitollisuus ja musertava tunne vyöryivät hänen rintansa läpi. Teresa otti esiin nenäliinan ja taputti Emilin olkapäätä äidillisen lohduttavasti. No niin, on ihan oikein itkeä, kultaseni. Olette joutunut kestämään melkoisen koettelemuksen. Antakaa tulla. Emili itki useita minuutteja Teresan istuessa hänen vieressään. Yksi käsi hieroin helliä ympyröitä hänen selkäänsä. Kun kyyneleet lopulta rauhoittuivat, Emili pyyhki silmänsä ja veti vapisevan hengen. Anteeksi, en yleensä hajoa tällä tavalla. Teillä ei ole mitään anteeksi pyydettävää. Teidän kimppuunne hyökättiin omassa kodissanne. Kuka tahansa järkkyisi. Teresa nousi ja viittasi vaatteisiin. Miksette kävisi suihkussa ja vaihtaisi jotain raikasta ylle? Kylpyhuone on tuon oven takana. Ottakaa rauhassa. Kun olette valmis, herra Rossi haluaisi puhua kanssanne. Hän on odottanut aamunkoitosta asti varmistaakseen, että voitte hyvin. Kylpyhuone oli yhtä ylellinen kuin makuuhuone. Marmoripinnat suihku, johon olisi mahtunut 3 ihmistä. Pyyhkeet niin paksut ja pehmeät, että ne tuntuivat pilviltä. Emili seisoi kuuman veren alla pitkään ja antoi sen pestä pois edellisen yön pelon ja lian. Vaatteet istuivat täydellisesti. Korallin värinen pusero oli sävy, jota hän ei koskaan olisi itse valinnut, mutta joka jotenkin näytti oikealta hänen ihoaan vasten. Hän kuivasi hiuksensa, veti ne yksinkertaiselle poninhännälle ja tutki peilikuvansa. Hän näytti erilaiselta, jotenkin muuttuneelta kaiken tapahtuneen jälkeen. Kun hän tuli ulos, Teresa odotti käytävässä toinen lämmin hymy kasvoillaan. Paljon parempi. Tulkaa, vien teidät herra Rossin luo. Asunto oli valtava. Ei pröystäilevä, vaan avara tavalla, joka kertoi vakavasta varallisuudesta. Korkeat katot, parkettilattiat, taidetta, joka näytti alkuperäiseltä. He ohittivat muodollisen ruokasalin kirjastohuoneen, jonka seinät olivat täynnä kirjoja. Keittiön, joka olisi saanut minkä tahansa kokin itkemään. Lopulta Teresa johdatti hänet suureen oleskelutilaan, jossa lattiasta kattoon ulottuvat ikkunat avautuivat kaupungin ylle. Alexander seisoi ikkunoiden luona rennosti pukeutuneena tummiin farkkuihin ja valkoiseen nappipaitaan, hihat käärittyinä. Hänen hiuksensa olivat hieman kosteat. Kun hän kääntyi heidän lähestyessään, Emili näki tummat varjot hänen silmiensä alla. Hän ei ollut nukkunut. Emili, hän sanoi nimen näkyvällä helpotuksella. Miltä sinusta tuntuu? Paremmalta. Kiitos vaatteista ja äidistäni. Hänen äänensä murtui. Teresa kertoi, mitä teit. En tiedä, miten kiittäisin sinua. Sinun ei tarvitse kiittää. Olen iloinen, että olet turvassa. Haluatko kahvia aamiaista? Kahvi olisi ihanaa. Tuon tuoreen pannullisen, Teresa sanoi ja katosi keittiön suuntaan. Alexander viittasi sohvalle. Ole hyvä, istu. Kuvittelen, että sinulla on kysymyksiä. Emili asettui kermanväriselle sohvalle, kädet tiukasti sylissä. Alexander otti tuolin häntä vastapäätä ja säilytti kunnioittavan etäisyyden. Minulla on paljon kysymyksiä, Emili myönsi. Mitä nyt tapahtuu? Ne miehet viime yönä, ne venäläiset, joista puhuit. Jättävätkö he minut oikeasti rauhaan? Alexanderin ilme vakavoitui. Viime yön miehet, paikalliset perijät, eivät häiritse sinua enää. Mutta suurempi organisaatio, jolle he työskentelevät, on monimutkaisempi. Mikä organisaatio? Bratva. Venäläinen järjestäytynyt rikollisuus. He ovat laajentaneet toimintaansa Bostonissa viime vuosien aikana. Yksi heidän strategioistaan on saalistava lainananto. He kohdistavat sen epätoivoisiin ihmisiin, jotka eivät saa laillisia lainoja. He tarjoavat rahaa mahdottomilla ehdoilla, tietäen, etteivät velalliset koskaan pysty maksamaan sitä takaisin. Sitten ne käyttävät velkaa vipuvartena. Emilin vatsa kääntyi. Vipuvartena mihin? Tietoon, pääsyyn, joskus työvoimaan. Suositun kahvilan tarjoilija voisi esimerkiksi kuulla hyödyllisiä keskusteluja. Saattaisi nähdä, kuka tapaa kenet. Saattaisi pystyä sujauttamaan jotakin jonkun juomaan. He eivät värvää heti. He kasvattavat velkaa hitaasti, lisäävät painetta, kunnes olet niin epätoivoinen, että teet mitä tahansa he pyytävät. He olisivat saaneet minut satuttamaan ihmisiä. Emilia kuvotti. Lopulta kyllä. 3 miestä, jotka murtautuivat asuntoosi, nopeuttivat aikataulua, koska puutuin tilanteeseen kahvilassa. He halusivat saada sinut hallintaansa ennen kuin ehtisin vaikeuttaa asioita lisää.
Halusin vain auttaa äitiäni. En tiennyt. Totta kai et tiennyt. Olit epätoivoinen ja yritit pelastaa jonkun, jota rakastat. He saalistavat juuri tuollaista haavoittuvuutta. Alexander kumartui eteenpäin. Emily, paikalliset perijät on hoidettu. Rahat, jotka siirsin, ostivat sinulle hengähdystauon. Mutta venäläinen organisaatio toimii yhä Bostonissa. He tietävät nyt, että olet yhteydessä minuun, mikä mutkistaa asioita. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että et voi vielä palata normaaliin rutiiniisi. Et ennen kuin olemme varmoja, että he ovat vetäytyneet kokonaan. Olen jo ottanut yhteyttä Morning Brewhyn. Heille on kerrottu, että olet perheen sairaustilanteen vuoksi sairauslomalla. Paikkasi on turvattu. Emily omaksui tiedon hitaasti. Kuinka pitkäksi aikaa? Muutamaksi viikoksi ehkä. Ehkä lyhyemmäksi, jos neuvottelut sujuvat hyvin. Ymmärrän, ettei tämä ole ihanteellista, mutta turvallisuutesi täytyy tulla ensin. Teresa palasi kahvin, kerman ja sokerin kanssa. Emily valmisti kuppinsa tärisevin käsin, kiitollisena jostakin tutusta, johon keskittyä. Miksi teet kaiken tämän? Emily kysyi hiljaa. Tuskin tunnet minua. Alexander oli hetken hiljaa, valiten sanansa tarkasti. Olen käynyt siinä kahvilassa 6 kuukautta. Samaan aikaan joka aamu. Tiedätkö miksi? Kahvin takia. Hymy välähti. Kahvi on parhaimmillaankin keskinkertaista. Tulin sinun takiasi, Emily. Olen seurannut sinua kuukausia. Sitä, miten teet tuplavuoroja valittamatta. Sitä, miten olet ystävällinen hankalille asiakkaille silloinkin, kun olet uupunut. Näin rohkeutesi ja vahvuutesi. Kun pyysit apua viime yönä, en voinut jättää sitä huomiotta. Emilyn sydän löi nopeammin. Sanotko, että sinulla on tunteita minua kohtaan? Sanon, että kunnioitan sinua. Sanon, että katsoessani sinun kamppailevan mahdottomia olosuhteita vastaan halusin auttaa. Kun nuo miehet uhkasivat sinua, jokin minussa päätti, että olet minun suojeluksessani.